Karl Gustav Emil Mannerheimin sotilasura ennen maailmansotia pitää sisällään ainutlaatuisen tsaarin agenttina suoritetun tiedustelumatkan Keski-Aasiaan vuosina 1906-1908. Matkan pituus oli yhteensä noin 14 000 kilometriä ja se kesti kokonaiset kaksi vuotta. Saarin Venäjän mielenkiinto Keski-Aasiaa kohtaan oli lähtöisin ennen kaikkea Venäjän yleisesikunnan komentajan Fjodor Palitsin halusta tiedustella, olisiko Kiino tulevaisuudessa uhka Venäjälle sotilaallisessa mielessä, ja miten rajaseutujen alueilla paikalliset muslimit suhtautuivat Kiinan keskushallintoon. Venäjän kannalta huolestuttavaa oli se, että läntisessä Kiinassa uudelleen järjestettiin armeijaa japanilaiseen malliin, jotta Aluetta voitaisiin kolonisoida kiinalaisilla ja yhdistää se kiinteästi varsinaiseen Kiinaan. Myös Englannin intressejä valvottiin alueella aktiivisesti, ja Dalai Lama oli joutunut pakenemaan Tiibetistä englantilaisia miehittäjiä Itä-Turkmenistaniin. Palitsin tiesi, että muuan Japanin sodassa ansioitunut ratsuväen Everstiluutnantti Mannerheim voisi olla kiinnostunut suorittamaan tämän tehtävän ensimmäinen kesäkuuta 1906 Suomen säädöt hyväksyivät uuden valtionpäiväjärjestyksen ja vaalilain. Mannerheim oli paikalla ja äänesti uudistusta vastaan, sillä hänen mielestään suomalaiset eivät olleet vielä valmiita yleiseen äänioikeuteen. Jo noin vuotta aikaisemmin Mannerheimin esimies Fjodor Palitsin oli tiedustellut mieheltä, olisiko Marskilla haluja lähteä salaisille tiedustelumatkalle Keski-Aasiaan, johonka Mannerheim oli vastannut myöntävästi. Peitetarinana toimisi tieteellinen tutkimusretki, jonka virallisena johtajana toimisi muuan ranskalainen professori Paul Pelliot. Paul Pelliot oli arkeologi ja sinologi. Peliot suostui mielellään Venäjän armeijan upseerin liittymiseen retkikuntaan, mutta hän edellytti Ranskan hallituksen suostumuksen lisäksi sitä, että kyseinen upseeri alistettaisiin hänelle kaikissa retkikunnan reittiin ja hallintoon liittyvissä asioissa. Mukaan oli järjestettävä niin, ettei Kiinan viranomaisissa heräisi epäilyksiä ja pahan suopuutta. Peliot pyysi tukea matkalleen ja rahaavustusta, Vastineeksi hän lupasi matkan päätyttyä antaa käyttöön venäläisiä mahdollisesti kiinnostavat havainnot ja tulokset. Mannerheim olisi lisäksi halunnut mukaan ranskalaisen kuvan piirtäjän ikuistamaan matkan, mutta yllättäen kukaan ei ollut valmis kustantamaan tätä, joten idea unohdettiin. Mannerheimin matka Venäjän halki alkoi ennen peliotin tapaamista jokilaivalla Volgan varsia kohti Bakua ja Kaspian merta. Bakuun saapumisen jälkeen Marskin matka jatkui Transkaspian rataa pitkin kohti Kiinaa ja Ferganan maakuntaa, jossa Mannerheim tapasi vaativana ja pihinä miehenä tunnetun ranskalaisen peliootin. Vasta kaksi kuukautta Pietarista lähdön jälkeen Mannerheim tutkimusryhmineen aloitti ratsastuksen. Hevosia ja miehiä oli noin tusina, ja paikallisia oppaita ja kantajia palkattiin aina tarpeen tulleen. Keski-Aasiaan päästyään retkikunta ratsasti samaa silkkitien reittiä kohti Kiinaa kuin Marco Polo oli ratsastanut kohti Kublai Kaanin hovia noin 500 vuotta aikaisemmin. Kiinan rajoilla retkikunta jumahti useaksi kuukaudeksi Kasgarin kaupunkiin Xinjiangin maakunnassa. Mannerheim odotti hänen matkustuspassinsa myöntämistä Pekingistä. Kulunut aika ei kuitenkaan käynyt retkikunnalle pitkäksi. Mannerheim jatkoi aktiivisesti tietojen ja kartta keräämistä alueella sekä haastatteli paikallisia. Lisäksi retkikunta pääsi Kaskarista yllättäen myös länsimaalaisen seurapiirielämän makuun. Sillä kaupungissa vietti aikaa venäläisiä virkamiehiä sekä Mannerheimin aikaisemmin Japanin sodan aikana tavannut brittitoimittaja David Fraser. Peliotin ja Mannerheimin keskinäinen matka ei sujunut ongelmitta. Peliot oli matkan alusta alkaen väitellyt Mannerheimin kanssa siitä, kuka tutkimusryhmän varsinainen johtaja on. Suurimmat ongelmat syntyivät kuitenkin Mannerheimin henkilöllisyyden ja hänen sotilaallisen tehtävän salassapitoon liittyen. Peliot ei nimittäin suostunut salaamaan Mannerheimin henkilöllisyyttä, mikäli kiinalaiset virkamiehet sitä joskus kysyisivät. Kaskarissa suurella vaivalla Mannerheimille hankittiin passi ja valehenkilöllisyys, jotka myöhemmin vuosivatkin Peliotin kautta Pekingin kiinalaiselle hallinnolle ja paljastivat, että Kiinan rajaseudulla liikkuu saarin agentti armeijan tehtävällä. Lisäksi peliot ei halunnut, että Mannerheim suorittaisi hänelle määrättyjä sotilaallisia kartoitustehtäviään, sillä hän pelkäsi sen vaarantavan koko retken. Siispä eräänä iltana karttapöydän ääressä Mannerheim neuvotteli itsensä irti alistussuhteesta ja muodosti oman retkikuntansa. Riitaisen parivaljakon lyhyt keskustelu kävi näin. Mannerheim. Te siis suunnittelette matkaavanne suoraan Lop Nuriin, olenko ymmärtänyt oikein? Peliot. Kyllä, paroni. Sinne retkikunta on menossa. Mannerheim. Minä puolestani aion tutkia Silkitien eteläistä haaraa sekä käydä Jargandissa, Jakotanissa tie ilmeisesti eroavat, ainakin väliaikaisesti. Suunnitelmista huolimatta Mannerheim ei enää tavoittanut Peliotin retkikuntaa. Matkan aikana Mannerheim tutustui paikalliseen kulttuuriin, kieliin ja tapoihin. Kirgisian läpi kuljettuaan Mannerheim huomioi, kuinka heidät vastaanottanut kiinalainen upseeri ja koko rajavartioston miehistö käytti oppiumia. Oppiumi oli tuohon aikaan vielä Euroopassa hyvinkin harvinainen päihde. Vaikka Pekingin keskushallinto yritti ankaralla kädellä kitkeä brittien tuomaa, passivoivaa ja addiktoivaa huumetta ja sen käyttöä, oli valtion virkamieskoneisto Kiinan rajavyöhykkeellä läpeensä mätä ja kaikki upseerista alimpaan kärrymieheen haisivat koko ajan oppiumilta. Kuten Venäjän esikunta oli jo aikaisemmin uumoillut, oli Kiinan keskushallinnon ote rajavyöhykkeillä paikallisista asukkaista, heimoista ja kylistä sekä tietenkin paikallisista varuskunnista varsin hutera. Tutkiessaan sotateetä, Turkistanin vuoristoisella alueella Mannerheimin retkikunta kulki jopa 7000 metrin korkeuteen kohoavien lumihuippuisten vuorien välissä puikkelehtivaa vaarallista polkua. Reitillä Tiansanin vuoriston läpi kuoli joka vuosi paljon matkaajia, jotka jäätikköä ylittäessään yliarvioivat voimavaransa ja kaatuivat lopulta uupuneena hankeen. Mannerheim laski polun varrelta yli 30 kuollutta hevosen ruhoa. Tällä etapilla Mannerheim turhautui aina polun vaarallista ulkoreunaa kulkevaan hevoseensa Filippiin. Hän kirjasi päiväkirjansa merkinnän. Epäilen, että se hevonen hautoo itsemurhaa tai sitten on vain maisemien lumoissa. Pekingiin oli vielä matkaa, mutta nyt Mannerheimin tehtävä oli muuttunut. Kiinan sydänmaita lähestyttäessä ei enää tarvinnut kartoittaa huoltoteitä ja varuskuntia, vaan nyt oli kiinnitettävä huomiota paikalliseen kulttuuriilmapiiriin. Sekä keidesviljelijät että paimentolaiset, luostarien asukkaat, että kerjeläiset, uiguurit, uspekit, kirgiisit, kasakit, kalmuukit ja tiibetiläiset. kaikkia näitä paikallisia väestöjä voidaan nähdä Mannerheimin matkallaan ottamissa kuvissa. Yksi Mannerheimin ottavista kuvista, joka esittää Kurmanjan Datkaa, Kirgisian silloista hallitsijaa, on käytössä yhä edelleen Kirgisian 50 soimin setelissä. Saarin keisarillisissa hoveissa luontavaksi supleikkimieheksi oppinut Mannerheim tuli hyvin toimeen niin Torguuttien juurtissa kuin budhalaisissa temppeleissäkin, saaden jopa kuvata munkkeja palvelusmenojensa aikana. Lähetyssaarnaajien ja muiden eurooppalaisten asiantuntijoiden sekä paikallisten viranomaisten kanssa keskustelu kuului jo lähes velvollisuuksiin. Lopulta yli 10 000 kilometrin ja kokonaisen vuoden sekä kolmen kuukauden satulassa istumisen jälkeen Mannerheim ratsasti Kiinan muurin sisäpuolelle. Hän kirjoitti päiväkirjassaan, kun illalla ryömii nukkumaan nokiseen tönöönsä ja kuulee laukausten ja torvien törähdysten julistavan, että valtakunnan viisi raudoitettua porttia on suljettu, valtaa mielen juhlallinen tunne. Vihdoinkin olen perillä keskuksen valtakunnassa. Matkaa Pekingiin oli tosin jäljellä vielä 4000 kilometriä. Lopputaivaalla halki Kiinan ikivanhojen kulttuuriseutujen tuntui karastuneesta Mannerheimista kuitenkin jo lähes huviretkeltä. Pitkään jatkuneen tutkimusmatkan loppuvaiheessa 25. kesäkuuta 1908 Mannerheimin onnistui sattumalta tavata Tiibetin hengellinen johtaja, hänen pyhyytensä Dalai Lama. 32-vuotias Dalai Lama oli tuolloin itse vaikeassa tilanteessa neuvottelemassa kiinalaisten viranomaisten kanssa Utaishan luostarikaupungissa paettuaan Hasasta Tiibetistä brittien miehitettyä koko Tiibetin ylängön. Luostarin portteilla Mannerheimia tervehti kiinalainen valtion virkamies Yang, jonka Mannerheim tulkitsi Kiinan valtion agentiksi. Mannerheim tervehti miestä kohteliaasti. Valitettavasti kutsu on vain kahdelle minulle ja tulkilleni, että siis voit tulla mukaan, virkkoi Mannerheim astuessaan Dalai Laman asuinsiaan. Vierailua vahtimaan määrätyn Jangin oli vaikea salata ärtymystään, ja jyrkän inttämisen jälkeen hän yritti väkisin tunkeutua Mannerheimin perässä sisään. Luostarin vartioiden oli lopulta puututtava asiaan. Mannerheimin astuessa Dalai Laman huoneeseen hän kumarsi syvään, ja Lama itse vastasi tähän nyökkäämällä. Hän kysyi Mannerheimin kotimaalta ikää sotilasarvoa ja matkareittiä. Mannerheim kertoi, että hän oli suomalainen paroni ja eversti hänen majesteettinsa Nikolai toisen palveluksessa. Dalailama mietti hetken ja kysyi. Onko teille kenties hänen majesteetiltaan viestiä? Valitettavasti minulla ei ollut tilaisuutta keskustella hänen majesteettinsa kanssa ennen lähtöäni Pietarista. Dalai Lama kysyi saarista Venäjästä ja armeijan vahvuudesta. Hän kertoi myös omasta asemastaan. Utaishanissa on hyvä olla, mutta sydämeni on Tiibetissä. Tiibetiläiset ovat pyytäneet minua palaamaan Lhasaan. Venäjän kansan myötätunto on teidän puolellanne, koska te olette joutunut jättämään maanne. Mannerheim vakuutti. Dalai Lama Tarkistutti kahteen kertaan, ettei ovi verhon takana ollut ketään kuuntelemassa. Tämän jälkeen hän virkkoi. Kiinalaisten ehtona paluulleni on, että tunnustan heidän ylivaltansa. Tämän vuoksi paluuni on viivästynyt. Audienssin lopuksi Dalai Lama antoi Mannerheimille lahjaksi valkoisen hatakin, johon oli kirjailtu tiibetiläisiä kirjaimia. Viekää tämä vilpittömänä lahjana hänen majesteetilleen. Tämä asetti Mannerheimin kiusalliseen tilanteeseen. Hän ei ollut valmistautunut antamaan suurelle lamalle mitään hänen arvolleensa sopivaa lahjaa. Niinpä hän vastasikin, pyydän teidän pyhyydeltänne anteeksi, mutta minulla ei kahden vuoden matkojen jälkeen ole muuta lahjaa jäljellä. Mutta ehkä jopa pyhällä miehellä. On näinä levottamina aikoina vaatimattomalle aseelle enemmän käyttöä kuin rukousmyllylle. Vastalahjaksi Mannerheim ojensi pistoolinsa ja näytti, miten se ladataan. Tapaaminen oli päättynyt. Alhaalla portaiden juurella Mannerheimia odotti synkän näköinen Jang, joka tiedosteli mitä keskustelu oli koskenut. Mannerheim vastasi kärkkäästi tiipetiläisten uskonnollisia tapoja ja noviisien koulutusta. Pekingiin saavuttuaan Mannerheimille selvisi, että kiinalaiset olivat olleet koko ajan tietoisia hänen matkansa sotilaallisesta luonteesta. Tulenaran ulkopoliittisen tilanteen takia Kiinan keskushallinto oli kuitenkin katsonut parhaaksi jättää Mannerheim tekemään omat tutkimuksensa ja pitää häntä vain silmällä. Matkan lopuksi Mannerheim vietti vielä noin kuukauden Pekingissä koote muistiinpanojaan ja kirjoittain kaikkia matkan tapahtumia ylös. Aasian tiedustelumatkasta Mannerheimille oli kertynyt satoja sivuja dokumentteja paikallisesta heimoista, kulttuureista ja kielistä. Sotilaallisesti arvokkainta olivat kartat, jossa näkyi teitä, joen ylityspaikkoja ja muita tärkeitä maastonmuotoja. Myös suunnitelmia mahdollisesta Kiinan valtauksesta Singianin ja Kansun maakuntien valtaamisesta sekä Kiinan katkaisemisesta keskeltä oli luotu. Mannerheim raportoi lopulta koko matkansa Tsaari Nikolai II:lle, joka oli erittäin kiinnostunut suomalaisen Paronin edesottamuksesta viimeisen kahden vuoden aikana. Tsaari kuuntelikin Marskin tarinoita jopa puolentoista tunnin ajan, vaikka audienssiin oli varattu vain 30 minuuttia. Aluksi Mannerheim oli ojentanut saarille itsensä Dalai Laman lahjoittaman hatakin, jonka saari osasi oikea oppisesti vastaanottaa kaksin käsin. Nikolai seurasi uteliaana Mannerheimin esitystä ja esitti usein tarkentavia kysymyksiä. Lopulta aikaa oli kulunut lähes puolitoista tuntia, kunnes Mannerheim vilkaisi seinäkelloa. Teidän majesteettinä pyydän anteeksi. En huomannut ajan kulua. Nikolai vastasi lempeästi. Olkaa huoliti, en minäkään huomannut ajankulua, vaikka kello on ollut koko ajan tuossa edessäni. Minä kiitän teitä ystävällisyydestä. Esitys oli mielenkiintoinen. Lähtiessään Zaari tiedusteli vielä Mannerheimin tulevaisuuden suunnitelmia, ja Mannerheim ilmoitti jääneensä matkansa takia ylennyksissä jälkeen ja julkesi todeta, että oman rykmentin komentaminen olisi hänelle mieleen. Saari antoi ymmärtää, että asia järjestyisi pikimmiten. Näin päättyi Mannerheimin kaksi vuotta kestänyt eeppinen Odyssei halki Aasian. Jos aihe kiinnostaa enemmän, niin kuunnelkaa Sota ja historiaa podin kaksiosainen sarja Mannerheimin elämästä, joka löytyy Spotifysta, ja muista suosituimmista podcast-palveluista. Ja totta kai lopuksi muistakaa vielä tykätä ja tilata kanava.